Ilo. Autuaita ovat hengellisesti köyhät, sillä heidän on taivasten valtakunta. Autuaita ovat murheelliset, sillä he saavat lohdutuksen. Autuaita ovat hiljaiset, sillä he saavat maan periä. Autuaita ovat ne, jotka isoavat ja janoavat vanhurskautta, sillä heidät ravitaan. Autuaita ovat laupiaat, sillä he saavat laupeuden. Autuaita ovat puhdas sydämiset, sillä he saavat nähdä Jumalan. Autuaita ovat rauhantekijät, sillä heidät pitää Jumalan lapsiksi kutsuttaman. Autuaita ovat ne, joita vanhurskauden tähden vainotaan, sillä heidän on taivasten valtakunta. Autuaita olette te, kun ihmiset minun tähteni solvaavat ja vainoavat ja valhetellen puhuvat teistä kaikkinaista pahaa. Iloikkaa ja riemuitkaa, sillä teidän palkkanne on suuri taivaassa. Sillä samoin he vainosivat profeettoja, jotka olivat ennen teitä. Joku on joskus minulle opettanut, että tuo autuas-sana tarkoittaa kadehdittavan onnellista. Kadehdittavan onnellisia ovat ne, jotka isoavat ja janoavat vanhurskautta, eli etsivät puhdasta elämää ja haluavat elää oikein, eivätkä halua tehdä mitään pahaa. Sillä heidät ravitaan, eli heidän kaipaukseensa tulee runsas apu. Kadehdittavan onnellisia ovat puhdas sydämiset, sillä he saavat nähdä Jumalan. Siinä, että moni on kertonut nähneensä Jeesuksen esimerkiksi näyissä, ei ole mitään ihmeellistä. Jeesus on näyttäytynyt monille ihmisille. Kadehdittavan onnellisia ovat rauhantekijät, eli ihmiset, jotka pyrkivät asioissa ja ihmissuhteissaan rauhaan, ja heidät pitää Jumalan lapsiksi kutsuttaman. Eli ihmiset tunnustavat ja tunnistavat sinut uskovaiseksi. Jeesusta sanotaan rauhan ruhtinaaksi. Jos kuulut johonkin vaikka kaikkiin noihin autuaksi julistuksiin, iloitse ja riemuitse, sillä sinun palkkasi on suuri taivaassa. Ja kun sapatti oli päättynyt ja viikon ensimmäisen päivän aamu koitti, tulivat Maria Magdalena ja se toinen Maria katsomaan hautaa. Ja katso, tapahtui suuri maanjäristys, sillä Herran enkeli astui alas taivaasta, tuli ja vieritti kiven pois ja istui sille. Hän oli näöltään niin kuin salama, ja hänen vaatteensa olivat valkeat kuin lumi. Ja häntä peljästyen vartijat vapisivat ja kävivät ikään kuin kuolleeksi. Mutta enkeli puhutteli naisia ja sanoi heille, älkää te peljätkö, sillä minä tiedän teidän etsivän Jeesusta, joka oli ristiin naulittu. Ei hän ole täällä, sillä hän on noussut ylös, niin kuin hän sanoi, tulkaa, katsokaa paikkaa, jossa hän on maannut. Ja menkää kiirusti ja sanokaa hänen opetuslapsillensa, että hän on noussut ylös kuolleista. Ja katso, hän menee teidän edellänne Galileaan. Siellä te saatte hänet nähdä. Katso, minä olen sen teille sanonut. Ja he menivät kiiruusti haudalta peloissaan ja suuresti iloiten ja juoksivat viemään sanaa hänen opetuslapsillensa. Mutta katso, Jeesus tuli heitä vastaan ja sanoi, terve teille. Ja he menivät hänen tykönsä, syleilivät hänen jalkojaan ja kumartaen rukoilivat häntä. Silloin Jeesus sanoi heille, älkää peljätkö, menkää ja viekää sana minun veljilleni, että he menisivät Galileaan, siellä he saavat minut nähdä.
Tämä on evankeliumi, ilosanoma. Jeesus kärsi, hän kuoli ristillä, mutta hän nousi ylös kuolleista ja sovitti synnin. Tähän Jeesukseen uskomalla pääsee kuoleman jälkeen taivaaseen. Mutta jo eläessään ihminen voi seurata Jeesusta ja elää täysipainoista elämää. Jeesus antaa yltäkylläisen elämän. Ja meillä on aina rukousyhteys Jeesuksen kanssa. Ja sillä seudulla oli paimenia kedolla vartioimassa yöllä laumaansa. Niin heidän edessään seisoi Herran enkeli, ja Herran kirkkaus loisti heidän ympärillään, ja he peljästyivät suuresti. Mutta enkeli sanoi heille, älkää peljätkö, sillä katso, minä ilmoitan teille suuren ilon, joka on tuleva kaikille kansalle. Teille on tänä päivänä syntynyt vapahtaja, joka on Kristus Herra, Daavidin kaupungissa. Ja tämä on teille merkkinä. Te löydätte lapsen kapaloituna ja seimessä makaamassa. Ja yhtäkkiä oli enkelin kanssa suuri joukko taivaallista sotaväkeä, ja he ylistivät Jumalaa ja sanoivat, kunnia Jumalalle korkeuksissa, ja maassa rauha ihmisten kesken, joita kohtaan hänellä on hyvä tahto. Ja kun enkelit olivat menneet paimenten luota taivaaseen, niin nämä puhuivat toisillensa. Menkäämme nyt Betlehemiin katsomaan sitä, mikä on tapahtunut ja minkä Herra meille ilmoitti. Ja he menivät kiiruhtaen ja löysivät Marian ja Joosefin ja lapsen, joka makasi seimessä. Ja kun he tämän olivat nähneet, ilmoittivat he sen sanan, joka oli puhuttu heille tästä lapsesta. Ja kaikki, jotka sen kuulivat, ihmettelivät sitä, mitä paimenet heille puhuivat. Mutta Maria kätki kaikki nämä sanat ja tutkiskeli niitä sydämessänsä. Ja paimenet palasivat kiittäen ja ylistäen Jumalaa kaikesta, minkä olivat kuulleet ja nähneet, sen mukaan kun heille oli puhuttu. Jeesuksen syntymä on ihmeitä täynnä, mutta se oli ja se on suuri ilo. Ja hän nosti silmänsä opetuslastensa puoleen ja sanoi, autuaita olette te köyhät, sillä teidän on Jumalan valtakunta. Autuaita te, jotka nyt isoatte, sillä teidät ravitaan. Autuaita te, jotka nyt itkette, sillä te saatte nauraa. Autuaita olette te, kun ihmiset vihaavat teitä ja erottavat teidät yhteydestään ja herjaavat teitä ja pyyhkivät pois teidän nimenne ikään kuin jonkin pahan. Ihmisen pojan tähden. Iloitkaa sinä päivänä, riemuun ratketkaa, sillä katso, teidän palkkanne on suuri taivaassa, sillä näin tekivät heidän isänsä profeetoille. Jos nyt olet köyhä, jos nyt itket, jos sinua nyt vihataan ja erotetaan yhteyksistä, jos sinua herjataan ja jotkut oikein pyyhkivät pois teidän nimenne kuin jonkin pahan, ja he tekevät sen Jeesuksen tähden, niin iloitse ja riemuitse, palkkasi on oleva suuri taivaissa. Niin ne 70 palasivat iloiten ja sanoivat, Herra, riivaajatkin ovat meille alamaiset sinun nimesi tähden. Silloin hän sanoi heille, minä näin saatanan lankeavan taivaasta niin kuin salaman. Katso, minä olen antanut teille vallan tallata käärmeitä ja skorpioneja ja kaikkea vihollisen voimaa, eikä mikään ole teitä vahingoittava. Älkää kuitenkaan iloitko siitä, että henget ovat teille alamaiset, vaan iloitkaa siitä, että teidän nimenne ovat kirjoitettuna taivaissa. Me saamme iloita
että nimemme on elämän kirjassa. Ja hän oli opettamassa eräässä synagogassa sapattina. Ja katso, siellä oli nainen, jossa oli ollut heikkouden henki 18 vuotta. Ja hän oli koukistunut ja täydelliseen kykenemätön oikaisemaan itseänsä. Hänet nähdessään Jeesus kutsui hänet luoksensa ja sanoi hänelle, nainen, sinä olet päässyt heikkoudestasi. Ja pani kätensä hänen päälleen, ja heti hän oikaisi itsensä suoraksi ja ylisti Jumalaa. Mutta synagogan esimies, joka närkästyi siitä, että Jeesus paransi sapattina, rupesi puhumaan ja sanoi kansalle, 6 päivää on, joina tulee työtä tehdä. Tulkaa siis niinä päivinä parannuttamaan itseänne, älkääkä sapatin päivänä. Mutta Herra vastasi hänelle ja sanoi, te ulkokullatut, eikö jokainen teistä sapattina päästä härkäänsä tai aasiansa seimestä ja vie sitä juomaan? Ja tätä naista, joka on Abrahamin tytär ja jota saatana on pitänyt sidottuna, katsoi jo 18 vuotta. Tätäkö ei olisi pitänyt päästää siitä siteestä sapatin päivänä? Ja hänen näin sanoessaan kaikki hänen vastustajansa häpesivät. Ja kaikki kansa iloitsi kaikista näistä ihmeellisistä teoista, joita hän teki. Täällä maan päällä kävellessään Jeesus saarnasi ja paransi ihmisiä. Tänä päivänä Jeesus parantaa Pyhän Hengen kautta. Kansa iloitsi silloin ja iloitsee tänäkin päivänä, kun Jeesus parantaa ja tekee ihmeitä. Samana päivänä viikon ensimmäisenä myöhään illalla, kun opetuslapset olivat koolla lukittujen ovien takana, juutalaisten pelosta tuli Jeesus ja seisoi heidän keskellään ja sanoi heille, rauha teille. Ja sen sanottuaan hän näytti heille kätensä ja kylkensä, niin opetuslapset iloitsivat nähdessään Herran. Niin Jeesus sanoi heille jälleen, rauha teille. Niin kuin Isä on lähettänyt minut, niin lähetän minäkin teidät. Ja tämän sanottuaan hän puhalsi heidän päällensä ja sanoi heille, ottakaa Pyhä Henki. Joiden synnitte anteeksi annatte, niille ne ovat anteeksi annetut. Joiden synnitte pidätätte, niille ne ovat pidätetyt. Kun Jeesus oli noussut kuolleista, hän ilmestyi monille, ja ihmiset olivat iloisia nähdessään Herran. Ennen taivaaseen astumistaan hän puhalsi Pyhän Hengen ja antoi meille vallan antaa syntejä anteeksi. Ja he kutsuivat apostolit sisään ja pieksättivät heitä ja kielsivät heitä puhumasta Jeesuksen nimeen ja päästivät heidät menemään. Niin he lähtivät pois neuvostosta iloissaan siitä, että olivat katsotut arvolliseksi kärsimään häväistystä Jeesuksen nimen tähden. Eivätkä he lakanneet, vaan opettivat joka päivä pyhäkössä ja kodeissa ja julistivat evankeliumia Jeesuksesta Kristuksesta. Jeesuksen uskovat ovat kautta aikojen katsotut arvollisiksi kärsimään häväistystä Jeesuksen nimen tähden. Se on siis suuri kunnia, kun saa kärsiä Jeesuksen tähden. Apostolit vaan jatkoivat opettamista pyhäkössä ja kodeissa ja julistivat evankeliumia. Sillä monista, joissa oli saastaisia henkiä, ne lähtivät pois huutaen suurella äänellä ja moni halvattu ja rampa parani. Ja syntyi suuri ilo siinä kaupungissa. Kun Jeesus parantaa, syntyy suuri ilo kaupungissa. Iloitkaa iloitsevien kanssa, itkekää itkevien kanssa. Jos lähimmäisesi itkee, niin älä nyt ala nauramaan hänelle. Mutta jos on ilon aihetta, niin iloitkaa toistenne kanssa.
Älkää siis antako sen hyvän, mikä teillä on, joutua herjattaviksi. Sillä Jumalan valtakunta ei ole syömistä ja juomista, vaan vanhurskautta, rauhaa ja iloa Pyhässä Hengessä. Joka tässä kohden palvelee Kristusta, se on Jumalalle otollinen ja ihmisille kelvollinen. Niin tavoitelkaamme siis sitä, mikä edistää rauhaa ja keskinäistä rakentumistamme. Kristityn perusolotila tulisi olla rauha ja ilo Pyhässä Hengessä. Mutta toivon Jumala täyttäköön teidät kaikella ilolla ja rauhalla, uskossa, niin että teillä olisi runsas toivo Pyhän Hengen voiman kautta. Niin että minä, jos Jumala niin tahtoo, ilolla saapuisin teidän tykönne ja virkistyisin teidän seurassanne. Onhan teidän Paavalikin tiesi, ettei ole hyvä olla paljon yksin. Hänestä oli ilo nähdä toisia uskovia ja hän virkistyi heidän seurassaan. Onhan teidän kuuliaisuutenne tullut kaikkien tietoon. Sen tähden minä iloitsen teistä, mutta minä tahtoisin teidän olevan viisaita hyvään, mutta taitamattomia pahaan. Uskovan tulisi olla siis viisas hyvään, mutta taitamaton pahaan. Ja jos yksi jäsen kärsii, niin kaikki jäsenet kärsivät sen kanssa. Tai jos jollekulle jäsenelle annetaan kunnia, niin kaikki jäsenet iloitsevat sen kanssa. Pyhän Hengen kautta meillä uskovilla on yhteys keskenämme. Tässä tarvitaan vähän laajempaa ymmärrystä. Jos yksi uskova kärsii, niin kaikkien pitäisi kärsiä hänen kanssaan. Ja jos yksi uskova iloitsee, niin kaikkien uskovien tulisi iloita hänen kanssaan. Rakkaus on pitkämielinen. Rakkaus on lempeä. Rakkaus ei kadehdi, ei kerskaa, ei pöyhkeile, ei käyttäydy sopimattomasti, ei etsi omaansa, ei katkeroidu, ei muistele kärsimäänsä pahaa, ei iloitse vääryydestä, vaan iloitsee yhdessä totuuden kanssa. Kaikki se peittää, kaikki se uskoo, kaikki se toivoo, kaikki se kärsii. Rakkaus ei koskaan häviä, mutta profetoiminen se katoaa ja kielillä puhuminen lakkaa ja tieto katoaa. Uskova ei iloitse vääryyden voittaessa, vaan hän iloitsee, kun totuus voittaa. Ei niin, että tahdomme vallita teidän uskoanne, vaan me yhdessä autamme teitä teidän iloonne, sillä uskossa te olette lujat. Hengellisten julistajien ei pidä herroina hallita, vaan heidän tulee auttaa meitä lampaita iloon. Antakoon kukin niin kuin hänen sydämensä vaatii, ei surkeilen eikä pakosta, sillä iloista antajaa Jumala rakastaa. Älä anna, jos sinusta tuntuu, että sinun pitää antaa surkeilen tai pakosta. Anna vain iloisesta sydämestä, sillä iloista antajaa Jumala rakastaa. Lopuksi, veljet, iloitkaa, tulkaa täydellisiksi, ottakaa vastaan kehotuksia, olkaa yhtä mieltä, eläkää sovussa, niin rakkauden ja rauhan Jumala on oleva teidän kanssanne. Mutta hengen hedelmä on rakkaus, ilo, rauha, pitkämielisyys, ystävällisyys, hyvyys, uskollisuus, sävyisyys, itsensä hillitseminen. Iloitkaa aina Herrassa, vieläkin minä sanon iloitkaa. Olkaa aina iloiset, rukoilkaa lakkaamatta,
Kiittäkää joka tilassa, sillä se on Jumalan tahto teihin nähden Kristuksessa Jeesuksessa. Henkeä älkää sammuttako. Profetoimista älkää halveksuko. Mutta koetelkaa kaikki. Pitäkää se, mikä hyvää on. Karttakaa kaikenlaista pahaa. Minä kiitän Jumalaani aina, muistaessani sinua rukouksissani, sillä minä olen kuullut sinun rakkaudestasi ja uskostasi, joka sinulla on Herraan Jeesukseen ja kaikkia pyhiä kohtaan. Ja rukoukseni on, että sinun uskosi, se usko, joka meille on yhteinen, olisi väkevä kaiken hyvän tuntemisessa, mikä meillä Kristuksessa on. Sillä minä olen saanut paljon iloa ja lohdutusta sinun rakkaudestasi, koska pyhien sydämet ovat virvoittuneet sinun kauttasi, veljeni. Me uskovat voidaan virvoittaa toisiamme. Kuinka suloiset ovat vuorilla ilosanoman tuojan jalat, hänen, joka julistaa rauhaa, ilmoittaa hyvän sanoman, joka julistaa pelastusta, sanoo Sionille, sinun Jumalasi on kuningas. Kun julistat ilosanomaa Jeesuksesta, sinulla on suloiset jalat. Sillä niin kuin sade ja lumi, joka taivaasta tulee, ei sinne palaja, vaan kostuttaa maan, tekee sen hedelmälliseksi ja kasvavaksi, antaa kylväjälle siemenen ja syöjälle leivän, niin on myös minun sanani, joka minun suustani lähtee. Ei se minun tyköni tyhjänä palaja, vaan tekee sen, mikä minulle otollista on, ja saa menestymään sen, mitä varten minä sen lähetin. Sillä iloiten te lähdette, ja rauhassa teitä saatetaan. Vuoret ja kukkulat puhkeavat riemuun teidän edessänne, ja kaikki kedon puut paukuttavat käsiänsä. Orjan tappurain sijaan on kasvavaa kypressejä, nokkosten sijaan on kasvavaa myrttipuita, ja se tulee Herran kunniaksi, iankaikkiseksi merkiksi, joka ei häviä. Siinä on ilo, kun saamme kuulla Jumalan sanaa. Herran henki on minun päälläni, sillä hän on voidellut minut julistamaan ilosanomaa nöyrille, lähettänyt minut sitomaan särjettyjä sydämiä, julistamaan vangituille vapautusta ja kahlituille kirvoutusta. Julistamaan Herran otollista vuotta ja meidän Jumalamme koston päivää. Lohduttamaan kaikkia murheellisia, panemaan Sionin murheellisten päähän, antamaan heille juhlapäähineen tuhkan sijaan, iloöljyä murheen sijaan, ylistyksen vaipan masentuneen hengen sijaan, ja heidän nimensä on oleva vanhurskauden tammet, Herran istutus, hänen kirkkautensa ilmoitukseksi. Meillä on ilosanoma nöyrille, särjetyille sydämille, murheellisille ja masentuneille, iloöljyä murheen sijaan, ylistyksen vaippa masentuneen hengen sijaan. Turvaa Herraan ja tee sitä, mikä hyvä on. Asu maassa ja noudata totuutta. Silloin sinulla on ilo Herrassa ja hän antaa sinulle, mitä sinun sydämesi halajaa. Anna tiesi Herran haltuun ja turvaa häneen. Kyllä hän sen tekee. Ja hän antaa sinun vanhurskautesi nousta niin kuin valkeuden ja sinun oikeutesi niin kuin keskipäivän. Jumala voi antaa sinulle sen, mitä sydämesi halajaa. Tämä on se päivä, jonka Herra on tehnyt. Riemuitkaamme ja iloitkaamme siitä. Oi Herra, auta.
oi Herra, anna menestys. Mä itse elän nykyään joka päivä kerrallaan ja päivässä askel kerrallaan. Mulla on kalenteri ja kello käytössä ja mulla on ilo nousta uuteen päivään. Jeesus antaa merkityksen elämälleni. Minä iloitsin, kun minulle sanottiin, menkäämme Herran huoneeseen. On ilo, kun joku pyytää sinua kokoukseen. Kutsu sinäkin ystäviesi sanan kuuloon ja Pyhän Hengen läsnäoloon. Ja Nehemia, maaherra ja pappi Esra, kirjanoppinut ja leeviläiset, jotka opettivat kansaa, sanoivat kaikille kansalle, tämä päivä on pyhitetty Herralle, teidän Jumalallenne, älkää murehtiko, älkääkä itkekö. Sillä kaikki kansa itki, kun he kuulivat lain sanat. Ja hän sanoi vielä heille, menkää ja syökää rasvaisia ruokia ja juokaa makeita juomia ja lähettäkää maistiaisia niille, joilla ei ole mitään valmistettuna, sillä tämä päivä on pyhitetty meidän Herrallemme. Älkää olko murheelliset, sillä ilo Herrassa on teidän väkevyytenne. Myöskin leeviläiset rauhoittivat kaikkea kansaa ja sanoivat, olkaa hiljaa, sillä tämä päivä on pyhä. Älkää olko murheelliset. Ja kaikki kansa meni ja söi ja joi, lähetti maistiaisia ja vietti suurta ilojuhlaa, sillä he olivat ymmärtäneet, mitä heille oli julistettu. Kansalle opetettiin sanaa, ja ensin he itkivät, mutta heille sanottiin, että älkää murehtiko, älkääkä itkekö. Kun meille opetetaan sanaa, esimerkiksi sunnuntaisin, niin se päivä on pyhitetty Herralle, ja meidän ei tule olla murheellisia, vaan ilo Herrassa on meidän väkevyytemme. Ilo on meidän voimamme. Huuda täyttä kurkkua, älä säästä, korota äänesi niin kuin pasuuna. Ilmoita minun kansalleni heidän rikoksensa ja Jaakobin huoneelle heidän syntinsä. Minua he muka etsivät joka päivä ja haluavat tietoa minun teistäni niin kuin kansa, joka tekee vanhurskautta eikä hylkää Jumalansa oikeutta. He vaativat minulta vanhurskaita tuomioita, haluavat, että Jumala heitä lähestyisi. Miksi me paastoamme, kun sinä et sitä näe, kuritamme itseämme, kun et sinä huomaa? Katso, paastopäivinänne te ajatte omia asioitanne ja ahdistatte työhön kaiken työväkenne. Katso, riidaksi ja toraksi te paastoatte, lyödäksänne jumalattomalla nyrkillä. Te ette nyt paastoa niin, että teidän äänenne kuultaisiin korkeudessa. Tällainenko on se paasto, johon minä mielistyn, se päivä, jona ihminen kurittaa itseänsä? Jos kallistaa päänsä kuin kaisla ja makaa säkissä ja tuhassa, sitäkö sinä sanot paastoksi ja päiväksi, joka on Herralle otollinen? Eikö tämä ole paasto, johon minä mielistyn, että avaatte vääryyden siteet, irroitatte ikeen nuorat ja päästätte sorretut vapaiksi, että särjette kaikki ikeet? Eikö tämä, että taitat leipäsi isoavalle ja viet kurjat kulkijat huoneeseesi, kun näet alastoman, vaatetat hänet, etkä kätkeydy siltä, joka on omaa lihaasi? Silloin sinun valkeutesi puhkeaa esiin niin kuin aamurusko, ja haavasi kasvavat nopeasti umpeen. Sinun vanhurskautesi käy sinun edelläsi, ja Jumalan kunnia seuraa suojanasi. Silloin sinä rukoilet, ja Herra vastaa. Sinä huudat, ja hän sanoo, katso, tässä minä olen.
Jos sinä keskuudestasi poistat ikeen, sormella osoittelun ja vääryyden puhumisen, jos taritset elannostasi isoavalle ja ravitset vaivatun sielun, niin valkeus koittaa sinulle pimeydessä, ja sinun pilkko pimeäsi on oleva niin kuin keskipäivä. Ja Herra johdattaa sinua alati ja ravitsee sinun sielusi kuivissa erämaissa. Hän vahvistaa sinun luusi, ja sinä olet oleva niin kuin runsaasti kasteltu puutarha, niin kuin lähde, josta vesi ei koskaan puutu. Sinun jälkeläisesi rakentavat jälleen ikivanhat rauniot, sinä kohotat perusmuurit ja muinaisten polvien laskemat. Ja sinun nimesi on oleva halkeamain umpeen muuraaja ja teitten korjaaja maan asuttamiseksi. Jos sinä pidätät jalkasi sapattia rikkomasta, niin et toimita omia asioitasi minun pyhäpäivänäni, vaan kutsut sapatin ilon päiväksi, Herran pyhäpäivän kunnioitettavaksi, ja kunnioitat sitä niin, ette toimita omia toimiasi, et aja omia asioitasi, etkä puhu joutavia. Silloin on ilosi oleva Herrassa, ja minä kuljetan sinut maan kukkuloiden ylitse, ja minä annan sinun nauttia isäsi Jaakobin perintöosaa, sillä Herran suu on puhunut. Jumala haluaa, että me avaamme vääryyden siteet, irrotamme ikeen nuorat, päästämme sorretut vapaiksi, särjemme kaikki ikeet, että taitat leipäsi isoavalle, viet kurjat kulkijat huoneeseesi, vaatetat alastoman, etkä kätkeydy siltä, joka on omaa lihaasi, ravitset vaivatun sielun, poistat sormella osoittelun ja vääryyden puhumisen. Toisin sanoen, rakasta Herraa sinun Jumalaasi kaikesta sydämestäsi ja kaikesta sielustasi ja kaikella ymmärrykselläsi ja kaikella voimallasi, ja rakasta lähimmäistäsi niin kuin itseäsi. Ja kun teet näin, Jumala lupaa, että valkeutesi puhkeaa esiin niin kuin aamurusko, ja haavasi kasvavat nopeasti umpeen. Sinun vanhurskautesi käy sinun edelläsi, ja Jumalan kunnia seuraa suojanasi. Silloin sinä rukoilet, ja Herra vastaa sinulle. Valkeus koittaa sinulle pimeydessä, ja pilkko pimeäsi on oleva kuin keskipäivä. Herra johdattaa sinua alati ja ravitsee sinun sielusi kuivissa erämaissa. Hän vahvistaa sinun luusi, ja sinä olet oleva niin kuin runsaasti kasteltu puutarha, niin kuin lähde, josta vesi ei koskaan puutu. Eli olet siunattu.